Hyvää huomenta kaikille. Mä tuon lämpimät terveiset Johanna Lammitaskulalta, meidän osastonjohtajaltamme, jonka piti avata neuvolapäivät. Mutta meillä on ilo kuitenkin olla aloittamassa näitä neuvolapäiviä yhdessä teidän kanssanne. Hyvät neuvolapäivien osallistujat, perheet ovat aiempaa monimuotoisempia ja lapsiperheiden arki entistä pirstaleisempaa. Lapsiperheiden määrä on vähentynyt viimeisten 10 vuoden aikana. Vuonna 2014 lapsiperheitä oli 574 000. Yleisin perhemuoto on kuitenkin edelleen avioparin muodostama perhe. Avoparien perheitä on lapsiperheistä noin viidennes, mutta näiden perheiden määrä on noussut koko ajan viimeisen 25 vuoden aikana. Yksinhuoltajaperheiden määrä on pysynyt noin viidenneksessä, mutta äidit tekevät vuorotyötä isiä useammin. Ja vuonna 2012 noin viidesosa äideistä oli vuorotyössä ja yksinhuoltajaperheissä vielä useampi. Vuoden 2013 eronaisuuden mukaan ensimmäinen avioliitto päättyy eroon 39%. Maamme kulttuurin monimuotoisuus lisääntyy myös maahanmuuton myötä koko ajan. Ja me tiedämme, että lasten ja perheiden terveys ja hyvinvointi on yhteydessä muun muassa perheen elinoloihin, ja näitä eroja tasataan palveluiden sekä perhe-etuuksien avulla. Teillä äitiys- ja lastenneuvolatyötä tekevät on erinomainen mahdollisuus tukea lasten, nuorten ja perheiden kokonaisvaltaista hyvinvointia. Olette eturintamassa tässä työssä. Mikä sitten tekee äitiys- ja lastenneuvolapalveluista hyvää? Vuonna 2014 Terveyden ja hyvinvoinnin laitos selvitti äitiys- ja lastenneuvolan asiakkaiden tyytyväisyyttä saamiinsa palveluihin. Kyselyn vastanneet kiittivät erityisesti pääsyä neuvolaan kohtuuajassa, hyvää asiakaspalvelua, mahdollisuutta yhteiseen päätöksentekoon teidän ammattilaisten kanssa. Kiitosta saivat myös palvelun luottamuksellisuus ja vuorovaikutus terveydenhoitajan ja lapsen välillä. Terveydenhoitajan vastaanottojen riittävyys sai myös kiitosta sekä palvelujen saaminen omalla äidinkielellä. Kainuulaiset olivat keskimääräistä tyytyväisempiä neuvolalääkärin palveluihin ja henkilökunnan tavoitettavuuteen. Itä-Suomessa taas vahvuutena oli selkeästi palveluista tiedottaminen. Pohjois-Pohjanmaalla asiakkaat antoivat kiitosta muihin perheen tarvitsemiin palveluihin ohjaamisesta. Eli nähtävissä oli hieman alueellisia eroja. Ja jatkossa ainakin erityisesti tuo viimeinen kohta, josta saatiin kiitosta, eli palvelujen saaminen omalla äidinkielellä, tulee haastamaan meidät vahvasti. Aiempien tutkimusten perusteella tiedämme, että mitä toimivammaksi pienten lasten vanhemmat kokevat yhteistyön työntekijän kanssa, sitä paremmin he kokevat saavansa apua. Oleellista on myös riittävä tieto tarpeenmukaisista palveluista ja se, että he pystyvät itse vaikuttamaan ja osallistumaan siihen päätöksentekoon, mikä tapahtuu siinä vastaanotolla, mutta myös siihen päätöksentekoon, miten niitä palveluita kehitetään. Ja sitten vielä yksi asia siellä on, että kun palveluiden koordinaatio on toimivaa, niin silloin he tuntuvat saavan avun helpommin selkeästi. Mihin me toivottiin sitten, tai siellä toivottiin parannusta. Parannusta vastaajat toivoivat neuvolapalvelussa erityisesti sähköisiin palveluihin ja henkilökunnan tavoitettavuuteen. Korjausta kaivattiin myös siihen, miten neuvolasta ohjattiin tarvittaviin muihin palveluihin, kuten puhe, toiminta ja fysioterapiaan, tai kodinhoitopalvelujen ja sosiaalipalveluiden piiriin. Eli lasten ja nuorten ja lapsiperheiden palveluiden toimintakulttuuria on tarpeen uudistaa edelleen. Eli meidän pitää edelleen vahvistaa sitä, mitä me olemme tehneetkin, eli asiakas- ja perhelähtöisyyttä. Kun asiakkaan tilanteeseen etsitään ratkaisuja yhdessä asiakkaan kanssa, se helpottaa myös meidän työtämme ja jo kuulluksi tuleminen antaa voimia perheelle ja lapselle. Se on tehokkain tapa vähentää kaikenikäisten stressiä, huolta ja hätää. Ja myös YK:n lasten oikeuksien yleissopimus korostaa lapsen kuulemista kaikissa häntä koskevissa asioissa.
Lapsi- ja perhelähtöisyys toteutuu, kun lapset tulevat huomioiduksi aikuisten palveluissa ja aikuiset lasten palveluissa, eli kuten kantavana ajatuksena onkin laajoissa terveystarkastuksissa koko perheen hyvinvoinnin kartoittaminen. Asiakaslähtöisyyden lisäämiseksi on tärkeää, että lasten ja nuorten ja perheiden palvelut järjestetään ja tuotetaan jatkossa integroituna palvelukokonaisuutena, sovitetaan yhteen aikuisten palveluiden kanssa ja kuntien eri hallinnonalojen sekä muiden tahojen, muun muassa järjestöjen toiminnan kanssa. On taloustieteen tutkimuksen avulla todistettu ihan selkeästi, että investointi lapsen varhaisiin elinvuosiin tuo parhaimman tuoton. Korjaavat palvelut ovat aina kalliimpia kuin ehkäisevät palvelut, puhumattakaan inhimillisestä kärsimyksestä. Palveluiden painopistettä tulee siirtää yhä vahvemmin hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, varhaiseen tukeen ja hoitoon. Valtaosa lapsiperheiden sosiaali- ja terveyspalvelujen kustannuksista syntyy lastensuojelun laitoshoidossa ja erikoissairaanhoidossa. Kun apua tarjotaan nykyistä varhemmin ja vahvemmin, niin voidaan jatkossa säästää erityispalveluiden kustannuksissa. Neuvolalla on keinoja tukea lapsia, nuoria ja perheitä. Äitiys- ja lastenneuvolan laajat terveystarkastukset antavat erinomaisen mahdollisuuden tähän. Uusia mahdollisuuksia tuovat myös neuvoloiden ympärille kehittymässä olevat perhekeskukset, joiden toiminta perustuu saavutettavuuteen, osallisuuteen ja asiantuntemukseen, ja jotka tarjoavat perheille myös kohtaamispaikan. Perhekeskusten ideana on yhdistää voimavaroja, yhtenäistää toimintatapoja ja saada perheet mukaan toimintaan. Pääministeri Juha Sipilän hallitusohjelma tulee vaikuttamaan äitiys- ja lastenneuvotoimintaan niin sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen välityksellä ja erityisesti lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman kautta. Lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma kärkihankkeessa luodaan uusia vanhemmuutta tukevia matalan kynnyksen malleja ja palveluja ja otetaan käyttöön muun muassa kaikille lapsiperheille suunnattu perhekeskusmalli. Ilman tätä muutosta me emme pysty vastaamaan merkittäviin terveys- ja hyvinvointihaasteisiin, kuten lasten ja nuorten syrjäytymiseen, mielenterveysongelmien vaikeutumiseen ja lastensuojelutarpeen kasvuun sekä huoltajuuskiistojen lisääntymiseen. Ja että me voimme THL:ssä tukea tätä työtä, mitä te teette äitiys- ja lastenneuvolassa, niin me tarvitsemme tietoa. Ja vuoden 2016 aikana Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen lapset, nuoret ja perheet -yksikkö kääntyy jälleen teidän puoleenne ja kerää tietoa äitiys-, lastenneuvolapalvelujen ja kouluterveydenhuollon toiminnan toteutumisesta, sisällöllisistä asioista sieltä ja sitten varmaan sitten myös kehittämistarpeista. Hyvät kuulijat, seuraavien kahden päivän aikana teillä on mahdollisuus täydentää niin tietojanne ja osaamistanne sekä keskustella kollegoiden kanssa. Mahdollisuus täydentää omaa työkalupakkianne. Muun muassa isyyslain kokonaisuudistuksesta, lainsäätäjän, lastenvalvojan, neuvolan asiakasperheen ja ehkäisevien palvelujen johtajan näkökulmasta. Päivien aikana puhutaan yhdistelmäneuvolasta saaduista hyvistä kokemuksista, osallisuudesta ja lasten neurologisesta kehityksestä ja sen häiriöistä. Näillä koulutuspäivillä olevien esitysten lisäksi isyyden tunnustamisesta on tulossa laaja materiaalipaketti Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen verkkosivuille. Tulossa on myös viranomaisten välisen yhteistyöhön suojele lasta -opas ja verkkokoulutus. Eli minä toivotan teille kaikille erittäin antoisia neuvolapäiviä ja tehdään yhdessä neuvolapalvelut lähemmäksi perhettä. Kiitoksia. Kiitoksia päivien avaussanoista ja